Nyt voittaa tämän hyökkäyspään aloituksen. Sitten lähtee ensimmäinen todella vaarallinen laukaus, jota ei näin Larmi ollenkaan. Ja näin tämä peli on 1-0. Oskar Eklund, ruotsalaispuolustaja, toimittaa kiekon viivalta sinne maalille. Se menee lopulta sisään, mutta puhelimeen mennään. Ja kyllä Larmi näe yhtään, mistä kiekko tulee. Joo, se oli erinomainen laukaus. Kova laukaus, pomppaa tuosta torjunnasta johonkin ja sen jälkeen... Se on Lindgren tai Perin, johon kiekko tuossa matkan varrella osuu. Ja toki sinne Perin kaatuessa menee myöskin Larmin syliin. Ja tässä nähdään loistavasti tuolta yläkantista tuo tilanne. Ja potkuliikekin siinä kyllä on. Tämän kuvan perusteella sanoisin, että ei maalia. Pitkään se tarkistus ei ainakaan kestä. Jari Levonen näyttää, ei maalia. Ja näin lähtee mustapaitainen vierasjoukkue tuota paikkaa luomaan. Tuppurainen sieltä lähtee laukaus, se jää kuitenkin matkan varrelle. Ja näin lähtee vielä kun 8 sekuntia jäljellä. Kultakypärä päässään, Turunen hyökkää alueella ja ampuu! Ampuu kiekon maaliin, kun 3 sekuntia on erää jäljellä. Aivan jäätävä laukaus yläkulmaan. Teemu Turunen ja kauden 7. maali. Olipa hieno laukaus kyllä ja hieno hyökkäys. Siinä taisi kaikki 3 pelaajaa, jotka lähti rintamassa, niin kurkata taululle, että montako sekuntia on aikaa. Ja peli päätettiin just siihen tyyliin, miten pitääkin. Ja Pajanen ajaa maalille, repii sinne pakit ja sen jälkeen tulee pieni tila ampua tuosta Turusen. Hyvä kuti yläpeltti. Sinne pudottaa Vainio, Juuso Vainio polvelle. Hänellä on tietysti hyvät tarkoitusperät totta kai tässä, mutta uskoisin, että peittää samalla kyllä myöskin Laurikaisen näkyvyyttä tässä tilanteessa aika tehokkaasti. Antti Pennanen, HPK-päävalmentaja, siellä varsin rauhallisen oloisena katsoo. Oma joukkue johtaa 1-0, mutta kyllä tasainen vääntö tämä on. Nikkilä toimittaa viivasta, sitten on paikka Lahdella ja Lahti haittaapa vaikeasta asennosta kiekon sisään. Sieltä lähtee viivalta toimitus. Lahti seuraantuu kiekon erinomaisesti ja lähes nolla kulmassa. Todella vaikeasta asennosta nostaa tarkasti sisään. Joo, oli vain hieno viimeistely. Se oli ei ollut helppo laittaa tuosta. Oli liukumassa jo tilanteesta ohite, mutta pystyi venyttämään vielä siihen. Ja huonosta asennosta ja äärimmäisen pienestä kulmasta niin kiekkoreppu. Tästä näkee hyvä toimitus, menee ohitte. Ja sieltä tulee, no joutuu sen vähän kurttaa siihen, mutta todella pienestä kulmasta ja vielä nostaa Laurikaisen ylittää. Janne Lahdelle vasta kauden toinen maali, tämä on hänen 12 ottelunsa tällä kaudella ja olipa upeasti seurattu tilanne loppuun saakka. Siellä on tällä hetkellä edelleen 10 kenttäpelaajaa jäällä, josta 6 mustapaitaa. Sitten lähtee Periniltä hyvä ohjurikiekko sinne maalille. Siellä on Tomasek lyömässä. Sitten siellä on noin 8 muuta pelaajaa muodostaa perinteisen kasan maalin eteen. Tämä tilanne vihelletään poikki. Kyllä, hyvä toimitus ja ei ollut kaukana, että olisi pikkusen paremmin saanut ohjattua tosta. Ei vaan, ei tule ilmaiseksi kyllä tällä hetkellä mitään Jypille. No sai vielä hyvin ohjattua, mutta Larmi torjuukin näköjään oikein niin kuin viimeisen päälle hienosti. Tuppurainen saa siihen vielä mailan väliin, mutta kyllä Tuppuraisenkin otteesta vähän paistaa se tuska, että niitä onnistumisia ei tehopisteiden muodossa ole ihan siihen tahtiin tullut kuin mihin mies on viime kausilla tottunut. Joo, ja se on just se, että tuosta noin, jos olet hyvässä lennossa ja voittoja alla, niin toi olisi aivan pommin varmaan kyllä maaliin, mutta nyt se ei vaan meinaa mennä sit millään. Ja... Immonen vielä Perinille. Perin hakee hyvin sieltä maalin edustalle, mutta ei löydy ihan sellaista selkeää väylää. Näin kiekko vähän elää turhan paljon. Hyvin pystyy kuitenkin tilanteen pitämään siellä alueella. Nyt on sitten purkupaikka, mutta tästä Philippe Cornet on vähän jo maalikilto silmissä. Ja sitten laittaa Robert Raava. Laittaa sen maalin, mitä Jyp on tässä koko ottelun hakenut. Ja näin tämä ylivoimapeli. 6-4 vastaan se tuottaa tulosta ja maalin tekijänä Robert Raava. No niin, se vaati nyt sitten tommosen pompun vastustajalle ja siinä purkukiekko ihan oikealla lyömässä pihalle, mutta pomppaa lavan ylitteen ja siitä kääntyy hienosti sen jälkeen vielä rakennettu ja tuohon pelattu keskelle Rooballe ja tulee vähän yllättäen, niin tuossa on nyt tilaa ja siitä suora laukaus. Peli on 2-1. Minuutti 46 kellossa, sellainen pieni yksityiskohta, että olin näkevinäni Corneen nostavan katseen ja katsovan, kun siellä oli tyhjä maali.
lähti mielestäni yrittämään maalia. Tällä mielenkiintoinen 1.5 minuuttia kellossa ja nyt on jälleen Jypilä maali tyhjänä. Kuusi kenttä pelaa Raapa uudestaan ja Larmi torjuu. Nyt oli tärkeää torjunta. Erinomaista maalintekopaikkaa pystyy Jyp tässäkin luomaan. Oli tässä nähdään hieno syöttö, hyvä veto, mutta aivan mahtava torjunta Larmilta tuohon noin. Kohti Jyp pelaa kerran vielä. Kiekko päätyy 15 sekuntia. Lahti katkaisee tuon Larmin kiekon ja nyt on vielä viimeiset sekunnit kellossa. Pystyykö HPK tästä 3 pinnaa ottamaan Jypin taistelun jälkeen? Viimeiset sekunnit ja näin loppuu aika. Se loppuu Jypin kannalta kesken. HPK puolestaan ottaa tästä tyylikkään 2-1 kotivoiton ja kuittaa 3 pistettä tästä ottelusta.